kerrotaan kyllä mitä tapahtuu ja missä vaiheessa. Mutta nyt voitais kysyä vaan siinä paikoilla tänä ihan pitkäpuolisesti kohdalla. Niin mulvattomasti hän haluaa, että laitatte sitten ruokin testin jälkeen jotain. Ja minkä ikäinen koira sillä on? 3. Okei, elikkä nyt on lupa. Ja onko sulla muita koiria kotona? Ja onko se kumpinäistä yläpuolella? Ei ole ihan karttoni, mutta melkein. Oho! Otti vähän sen sieltä ydinkuulia. Sä et yhtään huomaakaan. Huomaakaan. Keppi täällä. Milläs sulle saatais tämmönen? Olet tää ilman. Olet. No niin. Siinä sitä sitten olis. Siinä sitä sitten olis kepissä. Kepissä pitelemistä sä teet. Mitä ihan just niin hammastikkuja. Voititko makoma Dolly, tuoks tänne sitten? Nosta. Stoi tohon. Varataan vähän peukaloita. Joo, mä luulen, että sä kyllä niinku muutaman tunnin tässä jaksosit tätä hommaa tehdä. Oi että, hyvä. Oi niin. Ohjaaja saa olla se ikävä ihminen, joka pilaa kaverin riemun. Me ollaan nähty tää juttu. Mitä? Kaikkeja vaarallisia tilanteita. Sä kattelet vaan itse sitä lähestyvää hahmoa. Katsotte noin niinku yhdessä, että se oli vaan tommonen hauska höpötys. Noin, vautsi. Sitten me kääntytään siellä, mistä tää lähdetään kelkka ja pitkällä taluttimella kävelet sitten ihan kelkan vieressä takaisin. Hyvä, ja ihan itse kävelet kelkan vieressä sitten. Pysähdy!
Pimeä. Tai mitä nyt haluaakaan. Hyvä, sieltä tänne päin. Liikkeelle. Hyvä. Nyt sitten voit ottaa ja leikistää kaveria tuossa vähän sen, niin kirjoitellaan meille pöytä. Hienosti. Pätevä. Ettei sillä mitään pelkoa ollut näkyvissä niissä laukauksissa, että kuitenkin se saa kuulla ne ja se oli ihan intopinkeinä tulossa edelleen tänne päin, vaikka laukaukset oli kuultunakin siinä. Luoksepäästävyys +3, hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin. Se on sitä joka tilanteessa, että hyökkäysten jälkeen ja sitten tuolla muutenkin tässä touhutessa, että ei ole mitään ongelmaa sen kanssa. Sitten se kovuus, niin se oikeastaan vasta pimeässä huoneessa näkyy, että siinä sitä pientä pehmeyttä kuitenkin on. Mikä on toisaalta ihan hyvä, kun ajattelee, että tuossa on ihan riittävästi pakettia, että vaikka sitä ei enempää sitä kovuutta siinä ole. Et siellä se näki, että kun siellä tuli sellainen epämääräinen kolahdus siinä, niin sille tuli jarrut päälle ja sitten se meni kuin mäyräkoira siellä matalana siinä hetken aikaa. Että näkyy, että sellainen, missä se ei itse pysty ihan hahmottamaan sitä hommaa, että se tulee vähän niin kuin tuolta yllättäen pimeästä tai näin, niin se osaa niissä tilanteissa käyttää sitä luontaista itsesuojeluvaistoa sitten. Sitten toi temperamentti, niin virtaahan siinä on, että toi temperamentti ei tarkoita yksinomaan vaan nopeita jalkoja, mutta tämä ehtii nähdä sen 7 asiaa yhtä aikaa ja sillä on kaiken lisäksi myös ne nopeat jalat. Että arvosana on täällä +1 erittäin vilkas. Se miksi se ei ole häiritsevän vilkas on siinä, että se pystyy kuitenkin kun jotain tapahtuu, niin se pystyy siinä sitten keskittymään siihen, fokusoimaan siihen mitä kulloinkin tapahtuu. Ja sitten tuo hermopuoli, niin eihän mistä nimessä voida sanoa, että se olisi mikään tasapainoinen. Eli se kuitenkin touhuaa niin montaa asiaa yhtä aikaa, että joku tuomari jopa voisi sanoa, että on vähän hermostunut. Mutta me katsottiin, että ei sillä hermoissa ole se vika, vaan se tosiaan on, että se on vaan innokas ja iloinen ja tällainen ja touhukas, että se on plussalla +1 hieman rauhaton tää sen hermorakenne. Ja sitten se turhautuu tosi helposti. Turhautuu, joo, ja että se ei niinku kuormitu sillä lailla, että sä tarvitsisi hermoista rangasta. Että siinä on se ero, että ottaako se painetta ja sen takia sitten muuttaa toimintaansa, mutta se on ihan samanlainen tänne tullessaan kuin nytkin, että siis sillä on touhua on koko aika, että tämä testi ei sinänsä kuormittanut sitä niin paljon, että sen käytös olisi muuttunut flegmaattiseksi tai vielä
hermostuneemmaksi tai muuta. Että katsottiin, että se ei ole tosiaan hermoissa se ongelma tällä. Taisteluhalu sitten, kuinka haluaa leukoja ja lihaksiaan käyttää, vastustaa kuvitellut todelliset uhkat ja siirtyä pisteestä A pisteeseen B, niin se on täällä kuitenkin saatu tähän arvosanaan +3 suuri. Eli leikkimisestä se nauttii ja se, että kyllä se tuolla pimeässä huoneessakin joutui vähän sitä laittaa sitä taisteluhaluakin siinä päälle, että kyllä se sielläkin jopa sitä osoitti. Ja sitten kelkalla se nähtiin vallan mainiosti, että sillä oli tosiaan siinä se taisteli sitä uhkaavaa mörkyä vastaan siinä tosi hienosti, että kyllä se ihan tämän arvosanansa ansaitsee. Puolustushalu sitten, kuinka se haluaa ohjaajaa puolustaa, kun yhdessä menitte tuvalla, niin arvosana +3 kohtuullinen hillitty. Eli halua löytyy, ei ehkä niitä opetettuja taitoja sitten niinkään paljon, mutta kun halua etsitään, niin sitä on sen kohtuullisen verran, että se on ihan hyvä. Seinällä sama juttu, eli kun on yksinään tuossa ilman ohjaajan tukea, arvosana +3 kohtuullinen ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Siitä puuttuu se oikein vihainen viimeinen aggressio, mutta se kuitenkin on hyvin aktiivinen ja yrittää hyökkääjää pysäyttää, mutta sitten kun uhka vaan tulee, niin sitten sillä menee se, että apua, että en mä selviikään tästä enää. Että siinä vaiheessa mä lopetin sen sitten, kun se kiekas sieltä ja oli tassunkuvat seinässä, että ettei tosiaan satuta itteensä siinä sitten, kun se lähtee niin kuin vähän lapasesta, kun on nuori koira ja tuollainen säpäkkä, niin ei ole tarkoituksenmukaista, että sitä sitten vietäisi ihan loppuun asti sitä hyökkäystä, jos koira on osoittanut sen, että siinä ei ole mitään sellaista niin kuin syytä epäillä, että se olisi salakavala tai muuta. Sitten toimintakyky, kuinka se selvittää omatoimisesti ongelmitta nämä tehtävät, mitä sille on asetettu täällä, niin arvosana +1 kohtuullinen. Ei se juuri siellä missään ohjaajan apua tarvinnut, mutta se pimeässä huoneessa se toimintakyky vähän rupesi siellä rapiseen, että tietenkin kun täällä on kuormaa tehty silleen ja näin, niin siinä vaiheessa sitten niin rupeaa vähän sitä väsymistäkin näkymään. Pluspisteitä saatiin 154, miinuksia ei tullut ollenkaan, eli kaikki saatte viety kotiin. Yes. Ja oikein mukava koira se on, että puuhakas nuori neiti.